vuorossa sitä vielä tosiaan tuon Spitfire-esityksen jälkeen välittömästi siitä, niin Äli ottaa tuon Foxin taivaalle, joka on semmoinen näkymä teidän silmille, että varmaan usko, että mitä sillä voi tehdä. Budjettaitoinen tokoinen 1:2 skaalaan ja katolla turbiini, jossa on noin 16 kiloa työntöä. Jatkuvuutta ja rauhallista liikehdintää, mutta kuitenkin erittäin näyttävästi on luvassa. Tämän jälkeen tuolla juuri lähdettiin Mönkijälä ajamaan kiintotien viertä ja siellä viedään hinausvaijeria tai hinausnarua varjoliitoa varten, joka sitten tulee välittömästi Älin esityksen jälkeen, niin vedetään varjoliitin tuonne taivaalle. Niin, tämä meidän Taneli Äikäs, eli lentonäytöksen iso kiho, joka tätä on järjestänyt kasaan teidän iloksenne, niin hänen lempinimensä on tuolla foorumeilla Jämi-agentti. Hän täällä Jämillä asustaa ja hoitaa jokapäiväisiä asioita, pitää täällä paikkoja kunnossa ja sitten paljon auttaa meitä erinäisistä asioissa. Niin nyt hän on tuolla tekemässä ihan ruumiillista työtä vaikkakin mönkijän päällä. Mr. Ali Masinski,